Olen erityisen iloinen siitä, että olen saanut yhtä lailla tukea vahvasti keskustalta, omalta puolueeltani, mutta samaan aikaan kannatusta ja tukea yli puoluerajojen. Olen saanut alusta pitäen yhteydenottoja muiden puolueiden kannattajilta, jäseniltä, jopa luottamushenkilöiltä, kommunisteilta, vasemmistoliittolaisilta, sosiaalidemokraateilta, hyvin paljon perussuomalaisten keskuudesta, kristillisdemokraateilta, RKP-läisiltä, vihreiltä ja viime aikoina erityisen paljon kokoomuslaisilta. Nämä kokoomuslaiset ovat kertoneet, että he olivat aluksi ajatelleet äänestää oman puolueensa ehdokasta, mutta seurattuaan vaalikeskusteluja ja ehdokkaiden esiintymisiä ja mielipiteitä ovat tulleet toiselle kannalle ja aikovat alusta lähtien antaa tukensa numerolle 4. Monet heistä ovat kertoneet olevansa yrittäjiä. Kun me Vuokon kanssa olemme yrittäjiä, niin tällä on ehkä oma vaikutuksensa. Mutta on monia muitakin perusteita tehdä tämä valinta. Toivon, että jaksatte tehdä työtä loppuun saakka ja toivon, että toimitte hyvin aktiivisesti. Voin antaa teille pari vihjettä siitä, miten tätä vaalityötä voisi loppuvaiheessa tehdä. Keskustelkaa ystävien, naapureiden, tuttavien, sukulaisten, kenen tahansa ihmisten kanssa. Tänään Lahdessa joku mies osti mukia ja sanoi, että hän on vielä vaimo käännytettävänä. Tällä hän aikoo sen tehdä. Eli voitte tätä työtä tehdä lähipiirissänne ja vähän kauemmaksikin. Yrittäkää keksiä jotain myönteistä sanottavaa ehdokkaasta. Jos minua arvostellaan, niin voittehan te vähän puolustella, jos haluatte, mutta ei kannata kovasti ruveta tinkaamaan, kun sen keskustelun voi lopettaa tyylikkäästi ja sanoa, että eihän Paavokaan tietenkään täydellinen ole, mutta onhan näistä ehdokkaista paras. Sehän riittää.